Kilpirauhasliitto on potilasjärjestö, jonka vertaistukipuhelin päivystää vapaaehtoisvoimin torstai-iltaisin. Suurimman sairausryhmän, kilpirauhasen vajaatoiminnan, tuki-iltoja on eniten. Lisäksi on teema-iltoja kilpirauhasen ja lisäkilpirauhasen liikatoimintaa sairastaville sekä kilpirauhassyöpään sairastuneille. Kilpirauhasliiton tukipuhelin, hyvää iltaa. Kuinka voin auttaa? Olen ollut tukipuhelinpäivystäjänä 6 vuotta. Soittajia mietityttää oireiden ja hoidon lisäksi liitännäissairaudet sekä mielen hyvinvointi. Vertaistukijana kuuntelen ja keskustelen soittajia askarruttavista asioista. Lisätietoja ja materiaaleja löydät osoitteesta kilpirauhasliitto.fi.